Viime jaksossa pistettiin Avantiin huollot kuntoon ja nyt sitten tässä jaksossa on tarkoitus pistää Avanti niin kuin tosi toimia koitoksiin. Meillä on tässä vähän pihatyötä tarjolla Avantille. Vähän kaivuhommaa ja kaikenlaista tavaran siirtelyä ja sen semmoista. Ja sitten tuossa videon loppupuolella varmaan mennään vielä hakemaan semmonen peräkärry. Eiköhän lähetä suoraan hommiin. Tuntuuko vakuutusasioiden hoitaminen vaikealta ja kivulialta työmaalta? Laita tarjouspyyntö osoitteessa www.pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Parhaamme tehdään ja ollaan varmoja, että pystytään yllättämään positiivisesti. Parempaa sähköä? Kyllä. Se, jossa on Nesteen laatu. Neste MY. Uusiutuva lataus. Siitä se sitten lähtee. Täytyy sanoa, että ei ollut kyllä helppoa, mutta muutama 100 tuntia, niin varmaan se sitten alkaa sujuu, mutta sain nyt jotain aikaiseksi. Ainakin nuo kivet on tosta vähän myllätty, että niitä on helpompi poimia, mutta jos pitäisi tuolla kauhalla poimia noita kiviä, niin voisi jäädä kyllä tekemättä. Aika haastavaa, mutta aika hauskaa kyllä. Ja mä en vielä tiedä, onko noin vähän liian lähellä nyt itse asiassa, koska toi puomi ei ole ihan sisässä. Pitäisi varmaan vähän vielä. Mitähän se pitäisi olla. Mutta ei nyt ainakaan huono ollut tuossa ergonomisesti käytellä noita. Että ehkä se siitä. Olisi pitänyt tuoda kauhavaa tohon, niin olisi voinut mättää nuo kivet suoraan sinne kaulaan. Nyt vältetään mahdollisimman paljon turhaa työtä ja tehdään se koneella.
No niin, ensimmäinen Avanti-homma on taputeltu. Kivet on saatu siitä pois ja leviteltyy mullat siihen. Ja sitten vaan odotellaan, että nurmikko kasvaa. Mutta joo, kyllä toi kaivuhomma vaatii aika paljon lisää totuttelua. Niin se vaatii kyllä muutenkin tää ajaminen. Ai kauhea kun meni kone likaseksi, täytyy varmaan kohta pestä se. Heti tuli kauheat mullat tänne ja renkaat on ihan täynnä mömmöä. Ei muuten toi lukko tunnu toimivan, että pistin sen päälle, kun se vähän tossa suti, kun meni rengas täyteen kuvio. Eli tossa pitäisi olla lukko, mutta ei mitään tapahdu. Että jos on jotain vinkkejä, että mitä sitä voisi testata, että mikä siinä on likki, niin pistäkää tuohon alle kommentteja. Mutta aika joutuisaa kyllä tuli homma tehty, että olen kyllä ihan tyytyväinen tähän lopputulokseen, että nopeasti tuli homma hoidettua. Sitten varmaan seuraavia hommiin kimppuu. Olisiko se toi halkojen kuskaus vai vieläkö vähän kaivelista? Tuossa olisi toi yksi kanto, mitä voisi kaivella. Ja toisaalta kun mulla on nyt toi kauha, niin voisi tuoda tuota multaa näihin kuoppiin. Tuossa on esimerkiksi yksi kuoppa. Täällä on toinen. Tuohon voisi tuoda ja tuohon voi kyllä jo mennä parikin kauhallista. Joo, jonkun verran tähän nyt tulee tietysti jälkeen tähän nurmikkoon, mutta ei mitään nurmikko nyt mulle niin hengen asia ole, että voi haittaa vaikka se vähän kitusemmin kasvaisikin. Täälläkin olisi yksi kanto, mitä voisi kaivella. Tossa olisi yksi kanto, minkä voisi koettaa kaivaa. Se on varmaan kyllä aika kovasti. Sitten täällä olisi pari tällaista vanhaa kantoa. Nämä saattaisi jopa lähteekin jo. Ne on sen verran lahoja. Tässä on jotain säästelty monta vuotta, mutta ei sieltä ole tullut mitään muuta kuin rikkaruohoa. Kai tämänkin voisi jo hiljalleen tästä poistaa. Tää on vähän sellaista perunapeltoa, että jos tulee vaan joutomaata, niin tänne kyllä voi tuoda. Tää on aika myykkystä. Katoin, että tästä mä mahun ajamaan. Se kyllä vaatii sen, että toi puskautetaan tosta pois. Mut nyt on varmaan kahvitauko. Hyvin ansaittu kahvitauko. Tää on kyllä aika nopea vaihtaa. Sit mä oon iloinen, että tää työkoneiden vaihto on niin nopeeta. Tässä ei ole muuta kuin nämä lukitukset, niin se on ehkä hankali homma, kun ne aina vähän kanittaa. Ja sitten toinen on tää tappi. Sekin pitää olla just eikä melkein, että se menee siitä. Mutta toi pikaliitin on tosi nopea, se on 2 sekuntia ja sitten nuo ohjaimien säätö, niin toiset 2 sekuntia. Siinä ei kauan nokka tuhisi. On se peli, on se peli. Niin seuraava homma olisi sitten ajella multaa noihin kuoppakohtiin tuolla nurmikossa. Ja ajattelin, että mä ajan täältä vähän mutkan kautta, kun mä haluaisin, että multaa levii sitten tonne ajoteille, niin mä ajattelin, että täytyy tästä ajaa, mutta sitten tää täytyy purkaa tää aita tästä pois. Tää on kyllä ihan lahoja. Kiitos. No nyt on käyty hakemaan Neste MY uusiutuvaa dieseliä sitten Avantiin. Ja osasin vielä ladata kuitenkin. Vähän jännitti, että osaan, mutta ei se niin vaikeet ollutkaan. Eikä tullut paljon sotkuakaan. Mutta aina on hyvä kuitenkin olla tällaiset tankkaushanskat mukana. Hyvä tällainen pikkuvinkki dieselautoilijoille. Joo, hyvin on kyllä hommat edennyt siellä Avantin kanssa, että nyt alkoi vähän kulkea se kaivinkoneen käyttökin. Ei siinä muuta kuin vaan käyttää sitä, niin siitä se sitten lähtee. Vaikka ei nyt ole sähköavanti, niin ajattelin, että mä nyt sitten tankkailen Neste MY uusiutuva dieseliä, niin sitten pitäisi olla päästöt yhtä pienet kuin sähköavantissakin.
onhan se nyt vähän ikävä. Nytkin jouduin lähteä hakemaan tätä dieseliä erikseen. Se, että se olisi aamulla ollut taas latautunut, niin se olisi ollut vähän eri juttu. Mutta en tiedä sitten paljon se kuluttaisi se sähköavanti. Kun ei tääkään nyt kuluta varmaan kuin 2-3 litraa tunnissa, jos sitäkään. Mulla oli siellä tankissa sitä dieseliä, mitähän siellä olisi nyt ollut sitten. Varmaan joku 5 litraa, niin ei se vieläkään loppunut. Ja hommasin nyt muutama tunnin tästä tänäänkin touhun. Tosin ei siinä kaivinkonekäytössä nyt ole kovin suuret kierrokset ollutkaan. Että aika pienellä kierroksilla mä siinä olen tehnyt, kun ei mulla ole nyt vielä mikään urakkavauhti tuossa hommassa. Yllättävän paljon on niin kuin tässä päivän aikaan saanut tehtyä. Mä nyt kuitenkaan ollut tehnyt kuin ehkä 6 tuntia. Saanut ne yhden kukkapenkin kivetykset pois ja taputeltua sitä multaa niihin monttuihin ja nyt sitten kaivannut ja vein niitä halkoja, varmaan 4 kauhallista liiteriä ja nyt sitten kukkapenkkiä tossa, niin ei siinä kauaa mene. Ja sitten toi Avanti tekee sen, että vaikka olisi vähän tylsempikin työ, vaikka nyt se halkojen vienti liiteri, se on jotenkin paljon mukavampaa kuin on tuommoinen apuväline, niin voi nostaa sen kauhan sit just siihen hyvälle korkeudelle, ettei tarvitse kumartua. Mulla tulee selkä aika helposti kipeäksi, jos joutuu paljon kyykkimään ja kumartelemaan, nostelemaan maasta, niin toi auttaa siihenkin, että aina on hyvällä korkeudella. Tai no ei nyt aina, mutta useimmiten on hyvällä korkeudella kaikki. Et se on vähän niin kuin sellainen apulainen, monipuolinen apulainen. Mutta joo, niihin trukkipiikkeihin pitäisi saada semmonen kahmari. Sitten saisi noita kaikki risuja ja oksia ja puita ja mahdollisesti jotain purkujuttujakin tehtyä sillä. Harmi vaan, kun ei ole nyt yhtään sopivasti käytettyä myynnissä. Yksi on myynnissä, mutta myyjä ei ole vastannut mun kyselyihin ollenkaan, eikä vastaa puhelimeenkaan. Tämä on kyllä mennyt hankalaksi nykyään tämä ostaminenkin, kun ei ihmiset vastaa enää puhelimeen ollenkaan. Ensin ne laittaa ilmoituksen nettikoneeseen tai nettiautoon ja sitten ei vastata puhelimeen eikä viesteihin. Niin miksi te sitten laitatte niitä ilmoituksia? Mutta se pieni juttu on nyt kyllä, että se lukko ei tunnu toimivan. Et siinä kun on vähän mennyt löllöksi muutamassa kohtaa se, niin sitten ne sutii ne toisen puolen pyörät, mutta toisen puolen pyörät ei sudi. Vaikka sen lukon laittaa silleen kuin mitään merkitystä. Pitää varmaan vähän tutkia, että tuleeko sinne edes sähköä sinne kytkimään, mihin ne johdot menee. Ja nyt mennään sitten Avant-työvälinekaupoille tonne Vantaan Avant-centeriin. Nimittäin tarvittaisiin nyt semmonen niin trukkipiikkeihin semmonen kahmari, että saisi kaikki oksia ja purkukamaa ja puuta. Ja voisin varmaan jotain isompia kiviäkin sitten ottaa kyytiin. Niin semmoista katsomaan, että olisiko niillä siellä yhtään myydä ja päästäänkö me hinnasta sopuun. No voin ottaa sen lavankin itse asiassa. Ehkä sillä olisi käyttöä. Haluatko varmaan pitkittää kyytiin? Joo, ehkä se on helpompi joo. Et sä nostakaan sitä Avantilla. No ehkä tää nyt voidaan hyväksyä. Ostettu vähän heräteostoksiakin
No ei tää nyt kyllä tätä on suunniteltu, mutta siis vetokoukku, jossa on toi vetokita. Ja sitten sitä varten mä tarvin ton uudemman levy, jossa on kiinnitysreijät tuolla, niin toi pitää vaihtaa. Tää olikin jo aikaisemmin maksettu tällainen kuljetustuki siihen keskinivelelle. Ja sitten tässä on vähän tuliaisia tuonne Kuopion suuntaan. Heti otetaan savut uudesta kahmarista. Ja sitten pitää pujotella paikoilleen. Katso. Onpas se niin jäykkä toi letku. Joo, täytyy ensin vissi ottaa toi toinen trukkipiikki pois, mutta tää on vähän taipunut täältä päästä. Se on varmaan viisainta ottaa tämä irti. Tuolla on joku tommonen lukituslevy, se täytyy varmaan ottaa pois. Eli tää pitäisi nyt sit pujottaa tohon väliin. Eikö ei sit tarvitse pujottaa vissiinkään. Se vaan tulee tonne kiinni. Niin mä voin nostaa sen siihen. Tämähän olikin kätevämpi kuin mä luulin. Ihan turhaan irrotin sen piikin. Eli laitetaan piikki takas. Kuitenkin 90 kiloa, ettei tää nyt ihan. No oli se nyt aika kevyt. Ei se varmaan niin paljon. Mitä mä en nyt ymmärrä, mutta eihän tää käyttää. Voisikohan nois olla joku muutos tossa? Ei sovi, ei mahu. Ja voi hitsin pimpula. Eihän se mahu siihen. Tässä on varmaan tullut joku mittamuutos. Pitää vähän miettiä, mitä tässä tehdään. Ei kun nythän mä hokkasin. Tää pitäisi pudota varmaan noihin reikiin. Niin sit se putoo niin alas, että se menee tuolta alhaalla. Noin. Se oli. Nyt onnistuu. Melkein oli jo hakemassa rälläkkää, että täytyy rälläköidä se irti. Olisi ehkä pitänyt olla paikallaan etukäteen. Jes, nyt lähdetään kokeilemaan, mitä sillä saisi tehdä. Ja niin kuin mä oonkin ostanut tänne, että mulla ei ole mitään suunnitelmaa. Nyt vois vähän vielä käydä kouralla, tekee vähän töitä.
ihan vielä oikein onnistu. Ihan niinku ei onnistu. Ihan niinku ei osaisi. Tähän tulee mun halkolanssi. No niin, nyt sit laitetaan tuohon Avantiin toi vetokoukku, joka ostin siis tuossa samalla. On siinä ja vetokita. Ja sitten kun tuossa mun takapuskurissa ei ole kiinnikkeitä tai pultireikiä tolle koukulle, niin sitten mä ostin tällaisen uudemman mallisen pellin, missä ne on. Tässä jotain uusia kiinnikkeitäkin, tämmösiä ihmekoloja, mutta se ei selvinnyt vielä, että mitä siihen sitten saa kiinni. Ehkä se selviää vielä. No niin, täällä ollaan vähän retkellä tien varressa, niin kuin kuuluu, niin autot menee ohi. Tässä ollaan bussipysäkillä pikku illallisella. Kävin nimittäin tuossa Toivion matkalla hakemassa Avantiin lisää tarvikkeita. Että ihan tänne niin kuin Loimaalle asti piti ajaa, että löytyi tommonen peräkärry. Mihin mä nyt tarvin sit peräkärryä, niin mä huomasin heti, kun mä aloin niihin kaivuhommiin sillä kaivurilla, että jos jotain vähän enemmänkin kaivelee, niin sittenhän se kama pitäisi viedä johonkin sitten siitä. Ja sillä kauhalla se on vähän hidasta ja jossain tapauksessa vähän hankalaakin, koska se kauha, niinku, se välillä, jos on vähän sitkeämpää kamaa, niin jotain juurakkoa, niin ei sit saa siihen kauhaan, se vaan menee karkuun. Niin tuohon peräkärryyn nyt sitten voi niinku kaivaa suoraan sinne peräkärryyn ne kamat ja sitten käydä roudaamassa sen kärryllisen johonkin. Tuo kärryn koko on 1 kertaa 2 ja 30 sentin laidat, eli pari kuutioa varmaan siihen saa ja kantavuus on 2000 kiloa. Ja kyllä siinä nyt pitäisi jonkunlaisia kuormia sitten saada. Vähän leikkimistähän se on, mutta en mä sitä kiellä. Ja sitten toinen juttu, mihin sitä on tarkoitus käyttää, niin metsätöihin. Kun hakee mettästä jotain puita, niin saa siihen trukkipiikkiin ja siihen kahmariin otettua tietysti aina jonkun verran, mutta ei kuitenkaan niin paljon kuin kärry. Kärry voisi olla jossain tiellä tai vähän aukeammassa paikassa ja sitten siihen tuodaan sillä kahmarilla kuormaa ja sitten lähdetään kuorman kanssa takaisin kotiin. Mutta nyt tästä seuraa vaan sellainen logistinen ongelma, että miten nämä kaikki viedään sitten sinne mökille. Kun on vaan yksi Avanti, pitäisi olla Avanti tietysti molemmissa päissä, että saisi 2 kuormaa vietyä ne kamat, mutta täytyy nyt miettiä, miten ne saisi. On mulla 2 peräkärryä, että ehkä se ratkeaa sitten tällä, että lastaa ensin sen toisen peräkärryn kotona ja sitten lastaa siihen tuohon isompaan kärryyn sitten Avantiin ja sitten kuskaa sen sinne mökille ja sitten tulee sitten seuraavan viikonloppuun sen toisen kärryn kanssa ja ottaa sitten Avantille pois kyydistä. Itse on hyvää muuten tämmönen teollinen kanamösse. Onneksi löytyi tällainen varjosa parkkipaikka kuin bussipysäkki, niin tässä on ihan mukava ruokailu. Tuossa tämä melu on vähän kova. Mutta ei tässä nyt rekkamieseihin mitään leirintäalueita etsimään tai muita paikkoja. Tää eväät naamaa ja jatketaan matkaa kotiin. Niin tässä on tällainen kiva puoli, että tässä on tällaiset lukot joka nurkassa. Ja sitten tämän kipin, hydraulisen kipin, niin sen voi sitten säätää kippaamaan mihin tahansa taakse, sivulle, jommalle kummalle sivulle. Nämä laidat tietysti aukeaa, niin se pitäisi olla sitten ihan sillä lailla kätevä. Avantillakin olisi ollut kärryjä, mutta ei nyt ole sellaista tullut nyt sitten justiinsa myyntiin, että käytettynä. Tää on vähän stydimpää tekoa, että tää kyllä on ihan kunnon kamasta tehty. Että tää kyllä näyttäisi ihan jämerälle laitteelle. Ja aika vähän käytetty, on vähän kulumaa jossain ja pientä ruostetta, mutta aika puhas tää lavakin on, ei ole paljon käytetty. Väri on tietysti ihan väärä Avantin kanssa, että pitääkö maalata laidat
Jatketaan matkaa. Katsotaan miten se kärry nyt sitten alkaa kippailemaan. Se on vähän hankala, kun ei oikein näe tästä koukkua. Se on peili. Ootko se nyt? Noin, sit mä oon käynyt tähän teettämässä tällaisen jatkoletkun. Kun mullahan ei ole täällä koneen takana mitään hydrauliikkaliittimiä, niin mä teen tällaisen jatkopalan tähän, tai teetetään mä mitä itse tein. Ja tuli aika kalliiksi, voin kertoa. Letku sinänsä ei maksanut kuin ehkä 340, mutta tää Fasterin pikaliiti, niin tää maksoi 200. Aika kallista. Eli mulla oli niinku ajatus, että mä vedän sen sitten aina silloin kun mä tarvin sitä kippiä, niin mä vedän tän jatkoletkun täältä näin tänne eteen. En tiedä onko tää kauhean kätevää, mutta ei paljon vaihtoehtoja. Ainakin riittävän pitkä. Ja nyt sitten katsotaan, että menikö se jatko oikeeseen. Aha, täällä ei kyllä liitin tiukalla. Toi pitää kiristää. Muuten lentää öljyt. Noin. Ja nyt oikein pitää varmaan kiristää. Totakaan mä en ole kiristänyt. Katsotaan nyt vielä. Eli tosta se lähtee pikaliittimeltä. Sitten menee tuolta nyt ton vaihetikkujen tai ohjaimien ohi ja sitten tänne. Tuossa on toi jatkoskohta. Nyt se sitten pitäisi lähteä kippaamaan. Katsotaan miten käy. Ja se pitäisi vielä olla niin, että kun mä painan tätä taaksepäin. Milloin se pitäisi taas? Millähän taitaa lähteä. Ui, on nopeasti vielä. Oi, nyt on hieno. Nyt on hieno. Kyllä. Nyt on oikein maansiirtourakointivehkeet kunnossa. Nämä on kyllä aika vinkeät nämä kuulasysteemit, millä tää sitten kippailee. Siellä on hydrauliikkasylinteri ja jämerän näköistä runkoa on kyllä tässä kärryssä. Ei ole mitään pilipaalikärryä. Todella tukeva teko. Pitäisikö meidän ajaa pikku kierros talon ympäri nyt tämän kunniaksi. Mutta hetkinen, miten se tulee alas sieltä? Tuosta eteenpäin. Eli vivusta eteenpäin, niin nyt se tulee alas. Aika jännä. Eikä näytä pahemmin vuotavan mistään. Ei mitään täältä. Eikä täältä liikaa. No niin, sehän onnistuu. Nyt voidaan käydä pikku näytösajolla. On se nyt reteetä, kun on peräkärry. Mä oon varmaan ollut yhtä onnellinen tällaisesta pikkutraktorista viimeksi joskus 5-vuotiaana, kun mä oon saanut sellaisen Plaston traktoriin jotain lisäosia. Ehkä näihin kuviin ja tunnelmiin on hyvä päättää nyt sitten tää pihajakso ja sitten seuraavassa jaksossa mennään katsomaan mitä toi kiukkunen Hesamies on pyytänyt talkoisiin. Niin millaiset talkoot siellä oikein on sitten luvassa, mutta siellä sitten tarvitaan varmaan ainakin kahmaria ja noita rukkipiikkejä, että katsotaan mitä muuta. Kärryä en varmaan ota mukaan, mutta kahmaria, piikit ja kauha otetaan. Käy kommentoimassa mitä tykkäsit Avanti-hommista ja käy tykkää videosta ja tilaa kanavasta vielä tilannut ja palataan seuraavalla sähköauto- ja Avanti-videolla. Hei! Sitähän voisi lähteä nyt vaikka urakkahommiin. Reipas vauhti nousu.
Kato! Viimeksi on ollut näin innoissani joskus 5-vuotiaana, kun sain traktoriin peräkärry.